No niin. Tässä mennään siihen yhtä aihepiti, jota alkaa tekemään. Mainosten jakelusta. Tässä kukkanen meidän pitää kirjaa palkoista, niin että mitä saada. Ja tälleen. Viime viikolla tuli tilattu verokorttikin ja 0% verolla mennään vähän ja just vähän ihan koko vuoden palkkatulot mennään 0% ja tälleen. Tuo palkka ennen sen niin ikään, että tuotte tuon vähän pihalle. Kuskituopi ja siitä sitten. Minä otan tänne sisälle ne. Lankittelen. Tiistaina tullaan painosta vielä yksi lehti yleensä. Sekin sitten tullut aina iltakohan, tai illalla aina lajittelen senkin. Eli se olisi keskiviikkoa lajittelupuolikunnassa. Keskiviikkona mä sitten tullut nuo jakelukärrit ja jakelukärrit ja siihen se täytteen ja sitten jakajan kassi myös täytteen ja sillä mennään. Ekalla kerralla tuli vähän virhe, että väärin päällä otan noita mainoksia. Nyt mahtui kaikki onneksi kerrallaan, kun käytti vähän maalaisjärkeä. Että tälleen. Tosissaan alan tekemään pitämään kirjaa palkastani. Se aina vaihtelee, mutta siitä sitten kerron summat tarkalleen, kun se on kaikki tämän kuukauden tehty. Viime viikolla olin saarissomalla. Kuumessa olin. Mutta ei se siitä. Mutta palattu rutti jää. Moikka.